Väestönvaihdosta puhutaan usein salaliittoteoriana. Väitetään, että Suomessa ei ole menossa mitään väestönvaihtoa ja Suomi ei ole valtamedian propagandan mukaan muuttumassa maahanmuuttoenemmistöisiksi maaksi. Kun tosiasioita tarkastellaan, niin tilanne on tietenkin aivan toinen, mitä valtamedian propaganda väittää. Ja Suomi on nykymenolla muuttumassa maahanmuuttajaenemmistöiseksi maaksi muutamassa vuosikymmenessä. Jo George Soros on sanonut, että Eurooppa pitää islamisoida ja hukuttaa maahanmuuttajiin. Ja tästä on aivan mustaa valkoisella, että Soros on näin sanonut. Ja tätä suunnitelmahan tietenkin nämä Soroksen edustamat globalistit kovaa tahtia edistävät. Ja tämä on vain yksi esimerkki siitä, että tähän pyritään ja tätä ajetaan niin kuin miljardöörien taholta jo tätä asiaa. Ja Suomessakin kun katsotaan tilastoja, niin on aivan kiistaton tosiasia, että nykylinjan jatkuessa niin Suomi on hyvin pian maahanmuuttajaenemmistöinen maa. Että viime vuosina Suomeen on tullut järkyttäviä määriä. Oliko 3 vuotta sitten yli 60 000 ja viime vuonna oli yli 73 000 tai tämä oli 2 vuotta sitten ja viime vuonnakin tuli 50 000 tänne, joka on siis paljon suurempi määrä, mitä Suomessa syntyy ihmisiä vuodessa, mikä on reilu 40 000 uutta suomalaista. Ja pitää myös huomioida, että näistä Suomessakin syntyvistä iso osa on maahanmuuttajia. Taisi toissa vuoden luku olla 17%, että se kun lasketaan siitä 43 000, niin se on jo lähes 10 000 näistä on ulkomaalaisia. Eli käytännössä se suomalaisten syntyminen on luokkaa 30 000 vuodessa, ja sitten kun lasketaan tämä maahanmuuttajien syntyvyys ja ulkomailta tulevien määrä, niin päästään lukuihin noin 70% uusista suomalaisista on maahanmuuttajia, ja tätä tahtia niin jokainen matematiikkaa ymmärtävä tajuaa, että jo ihan näilläkin luvuilla niin Suomi on hyvin pian niin ulkomaalaisenemmistöinen maa, jos tämä hulluus saa jatkua. Ja kun vielä lisäksi huomioidaan se, että nämä maahanmuuttajat ovat juuri niitä, jotka perustavat suuria perheitä ja siellä kaupoissakin ei tahdo kohta liikkeelle päässä, kun siellä on yhdelläkin musliminaisilla on niin valtavia määriä, niin kuin 10 lasta siinä pyörii jaloissa ja tämä on niin kuin ihan normaalia heidän piireissään, niin on täysin selvää, että kohta tämä 17% Suomessa syntyvistä on aliarvio ja ollaan äkkiä tilanteessa, että puolet maahanmuuttajia on jo ja kohta on sitten enemmistö, mitä Suomessa syntyy, jos tämä meno jatkuu. Ja tiedetään, että uutta porukkaa lappaa joka vuosi se keskisuuren kaupungin verran tänne maahan ja näkymä on niin kuin se, että jos tätä vihervasemmistoa päästetään valtaan, niin voi hyvinkin tulla niin kuin se 100 000 ihan hyvin yhtenä vuotena, jos ne avaavat sen rajan, niin tämähän on pahimmassa tapauksessa niin hyvinkin lyhyessä ajassa luovutettu tämä maa ulkomaalaisille. Ja niin kuin nämä faktat, kun otetaan huomioon, niin se väestönvaihto on ihan kiistaton tilastollinen tosiasia. Ja ei näistä tilastollisista tosiasioista pääse yhtään mihinkään, eikä niitä voi niin kuin muuksi muuttaa. Ja nykymenon jatkuessa niin tämä on kiistaton kehityskulku, mihin tämä johtaa. Ja se nyt jokainen käsittää, että jos jotkut somalitkin, niin Ylen uutisoinnin mukaan niin 90% Suomessa olevista somaleista niin oli noin 10 vuotta sitten ei työssä olevia ja työttömyysprosentit on 50% luokkaa näillä väestöryhmillä ja raiskaustilastoissa nämä on yliedistettyä sakkia, niin ei Suomen talous ja järjestelmä kestä tällaista avointen rajojen politiikkaa, että tämä on aivan niin kuin kestämätöntä, että tämmöistä porukkaa on tänne haalittu. Ja kyllähän me nyt nähdään tästä taloudenkin tilanteesta, että mihin tämä on johtanut, kun tänne on otettu niin kuin satoja tuhansia tätä porukkaa maahan. Ja suuri osa tästä porukasta on niin kuin työelämän ulkopuolella, eivätkä ole niin kuin millään tasolla mitään muuta kuin kova kuluerä tälle yhteiskunnalle. Niin se on ihan täysin selvää, että tämä on kestämätön tilanne ja jatkuessaan niin tämä on niin kuin Suomi menetetään ulkomaalaisille. Et eihän tässä ole mitään niin kuin eroa siihen, että mentäisiin tuonne jonnekin rajalle ja sanottaisiin, että
kaikki vaan tänne ja tossa on maa ja ottakaa, että tää on ihan puhasta maanpetturuutta tällainen, että jotkut poliitikot ajaa tällaista linjaa, mikä jatkuessaan johtaa Suomen luovuttamiseen ulkomaalaisille, niin onhan se nyt niin kuin ihan selvää, että tämä on maanpetoksellista toimintaa niin kuin tukea sellaista, että Suomi annetaan ulkomaalaisille, niin kyllä minun mielestä niin kuin kaikki tällaista linjaa edistävät poliitikot, niin eihän ne saisi toimia missään päättävissä asemissa, jotka niin kuin tosiasiallisesti kannattaa sitä, että Suomi annetaan ulkomaalaisille, niin tämä on niin kuin täysin selvä asia, että ei näillä voisi olla minkäännäköistä asiaa maan johtoon. Että se on äärettömän naivi ja typerä ajatus, että jos Suomen rajat aiotaan ja halutaan pitää auki, etteikö tämmöinen muutaman miljoonan kansa niin kuin olisi hyvin äkkiä niin kuin tuhottavissa sillä massamaahanmuutolla ja tällainen niin kuin pien lilliputtimaa ei olisi muutettavissa niin maahanmuuttajaenemmistöiseksi maaksi niin kuin hyvinkin helposti, jos näin halutaan. Että jossakin Aasiassa niin siellä on 4,8 miljardia ihmistä ja Afrikassa ja Lähi-idässä siellä on niin kuin miljardeja ihmisiä, joista suuri osa on erittäin nuoria ja niin kuin mielellään sitten tänne tulee, jos rajat pidetään auki, niin jokainen ymmärtää, että jossakin Nigeriassakin siellä on se väestöennuste kohta 800 miljoonaa, niin tämmöisiä niin kuin määriä, kun siellä on ihmisiä, jos täällä Suomessa pidetään rajat auki ja niin kuin vielä leuhkitaan, että täällä on niin kuin sosiaaliturva, että tulkaa tänne niin kuin suomalaista duunarin palkkatasoa paremmalla sosiaaliturvalla niin kuin makoilemaan tänne, niin jokainen käsittää, että jos me tällaista niin kuin hulluutta jatketaan, niin kohtaa tämä maa on täynnä näitä kehitysmaalaisia, mitkä sitten tuolla sosiaaliturvalla vetelehtivät, niin sen jokainen käsittää, että se on tuhontie ja tällainen avointen rajojen politiikka johtaa kiistatta siihen, että kohta tämä maa on niin ulkomaalaisenemmistöinen, että sieltä voi niin kuin mietitään miljardeja ihmisiä, niin kuinpien osuus sieltä tarvii tulla tänne sitten niin kuin kanialailla lisääntymään, niin sitten, että tämä niin kuin on hyvin äkkiä Suomi sitten annettu näille ulkomaalaisille, niin sen jokainen käsittää, että jos niin kuin rajat pidetään auki ja tällainen nykyiset maahanmuuttotasot päällä, niin ei mene kauankaan, niin tämä on niin kuin maahanmuuttajaenemmistöinen maa, jolloin sitten tietenkin demokratiassa niin se enemmistöhän päättää asiat ja silloin suomalaiset niin kuin menettää päätöksentekokyvyn ja niin kuin oikeuden omassa maassa ja se on tietenkin sitten Suomen ja Suomen arvojen ja kaiken tämän loppu välittömästi, kun tämä niin kuin nykylinjan väistämätön seuraus toteutuu, jos tälle asialle ei mitään aiota tehdä, niin se on ihan täysin selvä asia, että kyllä Suomessakin niin ainoa ratkaisu tähän talouteen ja tähän maahanmuuttohulluuteen on se, että pistetään toi rajasäppi ja tänne ei niin kuin kenelläkään ole mitään asiaa ja sitten näki, ketkä tänne on niin kuin otettu tuilla vetelehtimään, niin ei muuta kuin sama meininki kuin USAssa, että agentit hakee ne tuolta kadulta ja paluulippu kouraa ja terve menoa sinne, mistä olette tulleetkin ja sillä hyvä. Ja ei tässä ole mitään muuta tietää, että meillä on niin kuin kaksi vaihtoehtoa, että joko tämä maa annetaan ulkomaalaisille tai tämä maa pidetään suomalaisten käsissä ja tämä pelastetaan niin kuin suomalaisen kulttuurin ja suomalaisten arvojen niin kuin tavallaan sitten niille se tulevaisuus annetaan, eikä näille muslimeille, mitkä katkoo kauloja ja pakottaa naiset johonkin jätesäkkeihin 4 seinän sisään, niin eihän tällaista Suomeen tietenkään haluta. Ja turvallisuus ja yleinen järjestys niin vaatii jo sitä, että tämä porukka pitää niinku pysäyttää ja nekin mitä täällä on, niin pistää sitten niinku pihalle. Se on ihan selvä asia. Ei tästä muuten selvitä, että Ruotsissa kun tämä on vähän pitemmän, niin siellä sitten nähdään, kun on tätä murhaa ja räjäytystä ja slummeja, mihin poliisitkaan uskalla mennä, niin nähdään, mihin tämä niinku sitten jatkuessaan johtaa, niin kyllä tässä on niinku ainoa kestävä ratkaisu, että tämä hulluus pitää viheltää poikki, tai jos tämä nykyinen linja saa jatkua, niin Suomi on pian annettu maahanmuuttajille, ja sen jälkeen tätä maata ei ole, ja tällaista näin raakaa maanpetturuutta ja Suomen luovuttamista ulkomaalaisille ei voida tietenkään hyväksyä, vaan tämä hulluus niin pitää viheltää poikki, ja nyt meillä on niin viimeiset hetket tämä asia pysäyttää, ja tämä Suomi pelastaa, niin tämmöisiä ajatuksia tällä kertaa.